Huomenta. Tässä mua on mieleen. Pari banaania. Yks omena. Tänään tuli soitto aamulla ortopedilta magneettikuvien tuloksista. Ja polvessa on... Sisäsiteessä on repeämä, joka tarkoittaa sitä, että juoksutauko tulee nyt useampi viikko. Ja kävin hakemassa kävelysauvat, nämä pitäisi pari viikkoa nyt kävellä. Ei saisi kunnolla varaa painoa edes tuolla jalalla nyt. Ja sauvojen kanssa kävelyä, kevyttä fillaria vaan tehdä. Ja pari viikon päästä voisi alkaa vähän paremmin kuntouttaa polvea, mutta aika paskamaiset uutiset tuli. Tässä oli vielä pari päivää sitten toiveessa, että olisi voinut juosta Pallaksen kisassa, mutta nyt sitten on koko loppukausi vaarassa, että pystyykö juosta enää loppukauden kisoissa, mutta todennäköisesti Nuuksio jää myös väliin. Ja vaarojen maratonilla, niin se on lokakuun alussa vasta, niin mä uskon, että siihen mennessä polvi on ihan hyvässä tikissä ja toivottavasti ukkokin on. Saadaan jonkinnäköiseen konnikseen siihen mennessä, niin siellä pääsis juokseen sitten. Mut semmoista. We put our weapons down, wishing time to cold, and now we're blacking out. And now we're blacking out. Shall we put our feet to the gravel and stone, and a mission stone is gonna be enough. Be enough. Than the sparrows, casually we're breathing with the pharaohs. Tragically we fall just like the arrows, and you will hear a voice as echo. We are the hearts, and we will never be but our soul. We are the hearts, forever singing. Assurance for a bones. We are the hearts forever singing. We're walking through the smoke, and we don't mind the flames, and we become the ghosts that you know by name. You know by name. You know by name. You know by name. Imagine we are higher than the sparrows. Casually we're breathing with the pharaohs. Tragically we fall just like the arrows, and you will hear a voice as echo. Pari tuntia kevyttä rullailua fillarilla ja olipa hyvä lenkki. Pari nektariinia naama.
No niin, tässä mun gourmet-päivällinen. Kattilainen keitettyä pastaa, pakaste vihanneksia ja pari tomaattia. Okei, saakka olla päivä taas paketissa ja tässä oli tämän päivän kaikki syömiset ja ei kai siinä muuta kuin jos haluat nähdä lisää tämmösiä videoita, niin anna peukkuu tälle videolle ja pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Ja ei kai siinä. Pistä kommenttia kysymys tuohon alas ja nähdään taas seuraavalla videolla.